Maija elämän olosuhdetulkinta on minun mielestäni luonnollisesti seuraava askel sen jälkeen, kun on lukenut oman Maija elämän tulkinnan. Tietysti nämä voi molemmat tulkinnat lukea ihan missä järjestyksessä tahansa, mutta mulle itselle kokemus tästä Maija elämän olosuhdetulkinnasta oli huikaiseva. Se oli sellainen, se ikään kuin avasi väylän tonne jonnekin korkeampiin oktaaveihin, korkeampaan värähtelöön. Se tietyllä tavalla kertoo vielä syvemmin ja vielä vakuuttavammin siitä omasta elämäntehtävästä, omasta asemasta tässä universaalissa todellisuudessa. Ja siitä on vaikea kertoa niin kuin erityisiä osia, mistä se koostuu, eikä siihen ole syytäkään. Se selviää kyllä, kun sitä tulkintaa lukee, niin monet eri asiat loksahtaa paikalleen, ja mä itse pystyin allekirjoittamaan tämän olosuhdetulkinnan tekstin, ja mun vaimo pystyi allekirjoittamaan sen vieläkin paremmin, omasta mielestäni jopa valitettavan hyvin. Mutta kuten sanottu, hieno uuden näkökulman antava tulkinta tämä Maija elämän olosuhdetulkinta on. Ja vilpittömästi suosittelen sen tilaamista ja siihen tutustumista.